Mikään maailmassa ei ole yhtä sekavaa kuin meidän isännöitsijän hinnoittelu. Niin paitsi valokopiot. Niistä se kyllä osaa laskuttaa. 10 tonnia. Oi. Jämptisti. Ja joka vuosi. Meillä taas isännöinnin vakihommat tehdään kiinteällä hinnalla. Ai. Ja jokainen muukin kulunki on etukäteen tiedossa. Oikein viimeisen päälle. Tulevat remontitkin on selvitetty maailman tappiin asti. Vuosikausiksi eteenpäin. Aika erikoista. No todellakin. Ja nyt kukaan järki-ihminen haluaa, että joka ikisestä raareesta muistutetaan vuosikaudet etukäteen. Niin. Ahdistaa tuommoinen touhu. Kyllä ahdistaa. Mistä tuli mieleen, että me saatiin selvitys meidän yhtiön tulevasta putkiremontista, sen kustannuksista ja jakoperusteesta. Joo. Meidän suuresti kunnioitettu isännöitsijä laati remontista oikein sellaisen vanhan ajan bikinitiedotteen. Niin, sä meinaat, että kaikki olennainen oli taas piilotettu. Just. Kyllä korpea, Tom. Korpe. Tossakin on sentään kyse isoista rahoista. Aivan. Tää on niin tätä. Tää on niin tätä.